semmoinen sisäinen ajatus, että toi on mun pitää pitää sitä. Kun se on mulle tehty, se on mun näköinen. Musta sillä on iso merkitys, koska se, että silloin se tuntuu omimmalta, kun se on saanut niin itsekin vaikuttaa siihen. Se tärkeys tulee siinä, että kun se on mun, mä olen saanut itse vaikuttaa siihen ja mä tykkään siitä. Koska siitä apuvälineestä täytyy tavata toisella tykätä, jotta siitä tulee käytettyä. Jos se on sellainen epämiellyttävä, niin se hyvin äkkiä menee komeron laatikkoon. Siis musta, ensimmäisestä kerrasta alkaen mulla on tuntunut siltä, että mä oon oikeasti tullut oikeaan paikkaan. Mut on otettu vastaan ja mua on ohjattu, missä mä olen ja mitä pitää tehdä, mitä täällä tehdään. Et se on niinku tärkeää se, että se ensi kohtaamiset on ollut äärimmäisen onnistuneita. Et on tullut sellainen tunne, että mä oon tervetullut tänne ja mua halutaan palvella. Multa kysyttiin koko aikaa, että miten ja mikä olisi niinku hyvä. Miltä susta tämä asia tuntuu ja tämä asia. Ja koska se on niinku tärkeää silloin, kun on kysymys jostain lastasta tai yleensä jostain apuvälineestä. Siinä on tärkeää se, että sä tulet sinuiksi sen apuvälineen kanssa ja se, että siihen vaikuttaa paljon se, miten se sulle annetaan. Olen mä sellaisissa paikoissa käynyt, missä mua ei kuunneltu pätkään ja tulos on ollut +/-0. Mutta tässä ei ole ollut sellaista. Ja sen takia mä tykkään käydä täällä ja toivon, että tämä sopimus jatkuu tulevaisuudessa. On ollut siis todellakin niin, että se ei ole yhtään yötä ollut pois, mutta se on oli jopa kuntoutuksessa mukana. En jättänyt kotiin talollani. Vaan se kulki mun mukana niin sielläkin. Ja se on joka paikassa mun mukana, jos mä olen sillä että mä en voi jäädä yökylään, jos voi. Ja mä olen sitä mieltä, että silloin kun vaikka minä sitä käytän, niin, mutta että kyllä mä myöskin luotan siihen, että ammattilainen, joka on tehnyt työkseen käsitukia, niin tietää mikä on niin kuin paras vaihtoehto siinä. Mä haluan semmoisen apuvälineen, josta mä hyödyn niin, että mä en halua siitä pois. Että kyllä siinä on niin kuin se, että mä liputan sellaisten ihmisten puolesta, jotka tekee sydämellä töitä, koska se näkyy. Se näkyy, jos tehdään sydämellä töitä. Ja se tuntuu sitä asiakkaasta, tai miksi nyt sitten sanotaankin, se, että ne tekee parhaansa siitä, että se olisi mahdollisimman hyvä.